samaa midis. Täällä on ongelma. Sano vaan mihin pi- OI SATANEATA! Nikku! What the f*** was that? Moi vaan kaikille. Meikäläinen on Master ja mä olen kahden hurmaavan herrasmiehen parissa. Joo, mä oon toi Airspeaks. Joo, mä oon sitten... Mikähän mä olisin? Mä oon vaan Deata. Mä oon Deata. Okei, okay, no niin. Siis Deata ja Eetu. Yksi Deata ihan kusipää. Mä tajun mitä joku jaksaa kattoo sitä. Ihan sama. Aivan järkyttävä mulkku. Mut hei, me pelataan Skywarsia. Kaikki varmaan idea. Tietää kaikki spavnaa saarille, pitää olla viimeinen hengissä. Ja tässä on sen verran paljon pelaajia, että me voidaan varmaan tiimaa niinku loppuun saakka. Jep. Selvä. Eiköhän hypätä. Varas lähtö. Hyppäsin ihan samaan aikaan. Eiköhän, olekohan me samassa. Mä ollut viimein. Mä oon tämmössä, mä taisin olla viimeinen, ketä pääsi tänne matkaan. Venas. Näkeekö tässä tämmönen... niinku, ketä on samassa peisessä, kun talka? Ei kai. Mut siis, onks teillä tämmönen puusaari? Ei, mulla on joku lumimappi. Mulla on lumimappi. No te ootte samoin. No mä pelaan omaani tässä, ne ei kai sillä niin paljon väliä. Okei. Okei. Miten vaan? Arret. Ehkä mä päästään seuraavassa samaan. Niin, ehkä. Ehkä. Hyvällä jackal. Mä en tiedä, onks täällä oikeesti näin huonot lootit, vaikka mä oikeesti saanut mitään hyvää. Siis nää on... Täällä ei oo ihan niin OP. Tuolla keskellä on kaikki parhaat, et sinne niinku oikeesti kannattaa mennä nopeasti. Ai tässä ei voi hakkaa valmiina olevia blokkeja. Mä en pääse mun saarelta mitenkään voi pois. Hakkaa, siinä vaan kestää talakaa. Niin, täällä on se ongelma. No, tuon voi, tuolta viereistä ei voi. Tää kräftääminenkin välillä lagaa, että älkää ihmetellä. Joo, näköjään mä en pysty hyppää fence-gatein vierestä. Toimii ihan. Joo, ihan peruslagi vaan. Olisiko mitään mikä niinku toimis siis niinku kerrankin? No kyllä tää itse. Tuu tänne vaan, tule tänne, hyvä idea. Mä tiputan sit tästä näin. Idiootti. Ei ole kohteliasta sanoa ihmisiä idiooteiksi, vaan sen... No kun se tuli suoraan selkä edessä mun saarelle, mitä se oikein odotti? Se halus mun kaveri. Niin. I need friends! Desperately. Mä pääsin keskelle ensimmäisenä, mä oon niinku... Mäkin oon keskelle ekana. Klikit sille. Kapää. Jep. Semmonen mielikuvitusklikkaus tästä jep. Näin ruutujen välittä. Mä tiedän, että sä näet mut. Tulee nyrkki sun ruudusta. Voi vittu. Jep. Tuolla jollain on timanttikypärä. Kidding me, bre. Mä kyllä linnoittaudun tänne mun taloon. Niinku oikeesti nyt vedetään semmonen kananmunalla alas taktiikka. Mitenkö? Ai saatana, se heitti mua kananmunalla! Syystuis, että kananmunan alas taktiikka. Te ette niinku usko edes mun taktiikkaa. Mä hakkaan kaikki niinku ikkunat ja muut, mistä tänne taloon pääsee, niin pois. Nyt on pakko hakata joku blokki rikki. Ja jos joku koittaa hakata sen blokin rikki, niin mä näen, että mistä ei tule. Tää on niinku ehkä paras taktiikka, millä voi pelata. Oi, sain tapettu yhä. Meikä vaan biistaa. Nice. Jos joku oikeesti koittaa tulla tuolta ovesta, niin sit se on kuollu. Pää on. Näin tää homma menee alas. Oi saatana, se on Timu miekka, mitä... Kuole! Mä tapoin se! What? Se ei osunut mun yhtään sitellä. Ja mä sain 5 kiloa jotain... Mitä mä putosin... Ai... Selvisi hengissä. Itse asiassa tosta leaderboardista taitaa nähdä, että onko samassa matsissa. Niin näkee. Siitä mä meinasin. Ai täällä on tuo... Missäköhän te ootte? Mä oon vielä matsista, mulla on 1-1 menossa. Siis jos mä voitan 3. matsin putkeen, niin mä itken onnesta. Ei kannata. Joku luulee, että sä oot nössä. Ei luule. Ne pitää mua miehen, niin. Kun mä voitin 3 Minecraft-peliä putkeen. Tytöt tykkää. Jep. Naisia tulee ikkunoista ja ovista sen jälkeen, kun on vaihtanut Minecraftissa. Nyt ei oo kyllä mikään hyvä bovitatsi päällä, joka ei osu tohon kaveri. Mistä mua lyödään? Mitä? What? Toi löi mua seinän läpi! Tätä tää lagittaa semisti. Mitä? Saatte kyllä pelaa mua, mulla on täällä 1-1 menossa. Joo, jatketaan koot. Mä pystyn pistämään rekordinkin poikki, kun frapsi. Mut pystytkö edittää sitä? Pystyn, koska fraps. Aivan. Editaatko sun videot Windows Movie Makerilla? Joo. Ei mun tarvitse tehdä mitään muuta kuin pätkiä tietyistä kohdista, niin en mä tarvitse mitään muuta. No joo, se on niin kyllä hyvä.
Mäkin voisin itseasiassa laittaa rekordin pois, koska tässä ei oo mitään tavalla. Ei juman kautta, mä feilasin yhden blokin hypyn ja kuoli. Onks kaikki nyt taas tässä? Oh. Joo. Elikkä hypätään peliin vaan sitten nyt. Ollaanko samassa? Onks kaikki puu? Saa. Mä oon puu ainakin. Mä oon puu kans. Noni, loistavaa. Teata on mun vasemmalla. Nyt ollaan team. Yeah. Let's win this shit. Otetaan miksyä kana. Täällä muuten kuulemma, kertoisinkohan mä teille, mä saisin siitä aika kovaa etua, että pelkästään minä tiedän sen. Kerropas nyt heti. Okay, eli siis alkutsestin hakkaamalla vissiin, tästä pitäisi saada uudet kamat, kun sen hakkaa ja laittaa niinku takaisin. Ainakin mä kuulen, että, paitsi että mä en pysty jostain syystä tuhoamaan sitä. Ei, sitä ei saa, ei saa. Ai. Mä pystyin tuhoamaan. Joku huijas mua. Koska mä iskin siis vaan paskaks. Ja eikö siitä niinku tippunut mitään blokkia niinku? Tippu siitä se chestiblokki, mutta ei siitä tullu mitään. Ai. Mut siis laitoinko sä sen takaisin maa? God damn it, miksi sä teet näin? Joo joo. Kuolit sä? Kuolin. Mä olin kovin huono. No joo, mä pistän rekordin poikki ja palataan kohta. Montakohan pelejä me yritetään kuvaa oikeesti? No ei, ihan mulla, ei mulla ainakaan mitään kiirettä, että on ihan hauskaa jopa. Jep. Se tulee vaan monta jaksoa. Jos mä kerrankin onnistuis. Teot, onko se keskellä mitä? No mä just mä en tarvitse taloa. Ja mä laitan Morgan oven Freeman kiinni ja kukaan päälle. Ei tuu mun taloa. Tiedota, mulla oli äsken sama taktiikka, joku hakkas mut sieltä sisältä. Mun Minecraftin FPS on 700, miten tämä on mahdollista? Miten sen saan isoksi? Mä en tiedä, ainakin Frapsin mukaan on 700. No. Mene pois! Ei! Kuolit sä? Joo. Miksi sä oot taas yksi? Mä oon taas täällä yksi! Sun olisiko niinku neljä, ei kun voititko sä sen äsken? Voit, ei, mä hyppäsin sen yhden blogin hypyn kusi. Aja, ikävää. Ikävää. Voita nyt se sitten, sit oot onnellinen. Otetaan sitä voittoa. Oi, saatana, se heittää mun kananmunalla! Mä sitä just silloin täydet armorit, mulla ei mitään. No, sit sä saatat ottaa päihin. Taas mä vaan isken tosta luon laavaa sen niskaan, että sillä on timumiekka, sillä on timumiekka! No, rektaa se. Rektaa sen kirveellä. Joo, kirveellä. Nyt se tuli TNT:llä tänne ylös! Tää lakastaa servu, ehkä mä saan sitä tapettua. Tää lakastaa servu! Pelaa. No, nyt me tapellaan vedessä! Sitten kumpi putoaa häviää. Tai se kumpi kuolee. Meillä mitä tässä tapahtuu? Tää lakas jotenkin. Mä voitin! What? Lel. Voitina. Jos! MR kommentaryhäs One on Skywars. Tiedätkö, me hypättiin silleen veteen, mikä menee tippuun sinne voidiin, niin me tapeltiin siinä. Joo, no miksi voitti taas? Mut hei, varmaan uuteen matsiin tästä. Jep. NT. Nyt. Onks kaikki lumi? Mä en oo vielä edes päässy minnekään. Mä oon lumi. Mä oon lumi myös. Yes. Moikka lumet. Mä oon lumi. Mä oon lumi. Deata on mun oikealla. Moi master. Tää on sun fane. Ai joo vai. Ei miksiköhän mä en näe ainakaan. Ehkä mä oon ihan päinvastaisen suunnassa. Mä toivon, koska siis mulla on ainakin lumimappi. Mut mulla lagas se matsi. Joo, me ollaan samassa. Sulla näkyy sä näyttää pelaajalistas. Ai ja. Okay, no joo. Sit mulla on ainakin samassa. Chatti, että moi master. Ai saake, mitä? I have fans. Nyt mä en kyllä oo lähtemäs mun täältä vielä minnekään. Spy. Mä oon nyt späyhdissä, mikä? Mä oon nyt späyhdissä, mä en lähde mihinkään. Mä nyt testaan, että oliks tää oikeesti huijausta. Me ollaan huijattu räikeästi, tai sit ne on fiksannut sen, että niitä ei enää saa uusia. Tiedät, onks sulla Timu kypärä? Mä tuun sinne. Haluuks joku tulla pelastaa, mut mä en saanut oikeestaan mitään riiliä taaskaan. Jos mä lähtisin jonnekin, niin mä kuolisin. Mulla on sama juttu, jos mä menen Deatan saariksi, on toi Timu kypärä. Ei, tänne tulee joku. Tänne tulee joku mies. Eiku ei tuukkaan, huu. Kut sä heittää mua lumipalloa. Mulla on muuten OP taktiikka tässä matsissa. Master, oot se toi kaveri? Mä oon... Joku koittaa päästä mun saarelle. You are not welcome. Mulla on parempi miekka, mut... Ai se on sinä, mä menen... Älä säikyttä, niin mä menisin tiputtaa sut suoraan. Mä tapoin miehen. Sain vain nice. Mun puukkojunkkari. Teet, onks sulla blokkeja, onks sulla blokkeja, onks sulla blokkeja, onks sulla blokkeja? Mulla on 8 stone blokkeja. Anna tähän. T,
te niinku ootte tiimaamassa, mä vieläkin pelkään henkeni edestä, kun joku koikki tulla viemään mun hengen. Niin, mä tapoin jo miehen. Sä tapoit miehen, oot sä nyt etsintä kuulutettu? Joo. Mitä toi yks spreja noin paljon lumipalloa, mitä? Hetkone. No siis tää sama pien se oli se mun taktiikka hakkaa lapiolla lumipalloa. Sä oot Nero, Deata, tee crafting benchi. Mulla on yks Timu, kato mä saan tähän Timulla, pistetään paskaks koko saari. Tee oikeesti se crafting bench, mistä tässä... Mä teen. No niin. Sit lähetään tonne bussaan ja pistetään se paskaks. Sit siinä on. Anna tikkui. Oota. Tulee kohti Esasua. Okei. Onko tässä nyt mun lähettyville ei oo ketään, niin mä saatan jopa... Tos meidän vieressä on äijät, jotka on tiimi. Deata, katsotaan sen aikaa tulee tänne päin, niin spreijaa lumipalloja. Joo, Snowball madness. Mä nyt sit on menossa tänne keskelle, niin kattokaa vähän, ettei te vielä pahingossa tapa mua. Nyt, Deata, ota tosta! Älä Pluto! Joo! Hiljaa, mutsi! Tuolla lentää ihan sikana lunta tuolta. Hiljaa! Mä huusin, että älä puta, niin mutsi huutaa, että en putoa. Dick move. Deata, follow me. Mulla on semmonen 5 stackia lumipalloja. Tuun nopeet, et tuota voi niin. Hei, täällä on secret chesti. Onko? Oh. Mitä siellä on? Täällä oli iron pickaxe. Onks ketään vielä käyny midis? Ja iron pickaxe ja laavaa. Se meinaa sitä, et munkin saari on hidden chesti. Ootteks te ollu jo midis? Ei, mut mä esin tää hidden chesti. Koska täällä on kamaa meitille. Onko täällä on kyllä pelkkää roskaa? Täältä varovasti kun tuut mun saare. Täältä varovasti kun tuut mun saare, täältä saa taputa suoraan voidiin. Ah, kiitti, okei. Okay. Milloin on ollut viimeksi alkutestissä näin huonot kamat? Täällä ei oo mitään vörttiä. Voitko joku koittaa tiputtaa mua lukkipalloa? Nyt lähtee, nyt midis. Täällä on ongelma. Sano vaan mihin... OI SATAN HEATA! Dick move! Deata, please, ei noin saa tehdä. Miten tulit mun eteen, kun mä sanoin, että mä spämmään lumipalloa sinne. Sit yks tulee, moi! Dick move, mate. Dick move. Heitti mut lumipalloilla alas siitä reunaa yli. Mä menen tänne mun omalle saarelle vetää lumipalloa. No mulla tulee tähän taas leikki. Ilmapallo saarella. Mikä ilmapallo? En mä tiedä. Mulla on tulisaari, eli me ollaan eri taas, mutta ehkä me selvitään. Me ollaan Deatan kanssa samassa. Mä te aina jätätte mun... Vedetäänkö tämän jälkeen sitten leikkaus niinku eri osaan? Kuin? Häh? Siis niinku, et tulee niinku... Ja sitten seuraava osa, tiedättekö? Joo, vaikka. Joo. Whatever, man. Deata was... Deata dick move! Kato, kun tää lähtee menee. Miksi jumalauta sä heitit siihen samaan aikaan, niin kummat keittiin sitä samaan aikaan lumipalloa, niin sit se ei tippunut. Mä katon, jos näistä jompikumpi lähtee menee, niin mä heitän heti kananmunalla. Ei tollu Ender Pearl, et tule tänne. Mate. Mä en pääse mun saarelta mitenkään pois. Mä pääsen hyvällä säkällä. Eikö ihan pääse helvetin hyvällä. Mulla on pari lumipalloa ja mä en oo todellakaan tuhlaamassa. Mulla on kaktus! Ei jumalat! Melkein putosi. Mitä se kaktus? Mitä sä teet kaktuksella? En mä tiedä. Ei! Mulla oli shifti päällä, mut mä olin chestin päällä. Ei. Siis se shifti ei pitänyt ja mä tipuin. Mitä mä en tekis kaktuksella? Ai saatan, mä putosin. Joo. Nyt tulee moment of truth. Minähän en suostu tippumaan. Sitten kun Deata putoi, niin loppu speak. Kun mä tiedän, että tuli yhdellä äijällä tuolla ihan sairaasti lumipalloa. Nyt mä menen tälleen pikakävely tästä. Master, missä menet? Mä oon jossain täällä juhlin. Mä hypin korkealle. Hui saakeli sillä nuolilla. Mä hypin vasta korkeammalle kuin sinä. Mene siihen! Kiitos. Olen suojassa. Ota. Sehän nää. No. No way. I have met better man than me. Onks sulla muuten Optifine? Ei. Sit mä en pysty esittelemään mun kaunista viittaa. Nyt meillä on kaksin taistelun kesken tässä. Saanko se Optifine, että on viitta? Ei, kun siis se on siis, jos sä lahjoitat vissiin 7 euroa Optifinelle, niin sitten kaikkeilla on Optifine. Yes! Mä voitan! Mä hävisin! Siis voitiks sä vai hävisiks? Mä hävisin. Mä voitin, mä hävisin. Sieltä tuli kaikki maalista. Ehkä hän voitti sydämessään, ja se on tärkeä. Mut meitsi aloitti, niin joku muu saa kyllä pitää loppupuheen. Joo. Mä voin pitää, kun mä oon hyvä näissä loppupuheissa. Joo.
tota, meikäläisen nimi oli Deata ja tota, kaikki käy tilaa mun kanava ja muut voi mennä suohon ja työntää derbinsä suohon ja moi. Okei, okay, ei vaan. Ei tota, löydy derbiä. Toivottavasti ei ole derbiä, mulla on Husqvarna. Toivottavasti pidetään hauskaa ja tota... Nice. Kun oli... Meikäläisen nimi oli tosiaankin Deata ja kaikkien muiden nimet. Te olette Miksu ja Masteri ja tota... Miksu jos ja olet jollain mun kun sen kanavalla, joka katsoo... Mitä vittu? Jos oot Masterin Deatan tai Miksun kanavalla, mene muiden kanavalla ja panet tilanappulaa. Kanavat löytyy kuvauksista. Kanavat löytyy kuvauksista. Näin. Jos olette lisää videoa, muistakaa tykätä. Jaa. Painakaa peukkua. Olis. Moi moi. Moi moi. Yes, moi.